Tässä on Cinema Productsin CP16 kamera avattuna. Täällä näkyy moottoriakseli. Moottori on tuolla alla, tuossa akselissa on tuo enkooderi, missä on 10 reikää. Sieltä tulee hihna. Vedolla sitten tuonne muuhun mekaniikkaan tai voimansiirto. Eli ihan ensin, kun mä en nyt tajua tätä edes kokeilla, toimiiko tämä alkuperäinen piirilevy. Ei näytä vialliselta, mutta sitä ei koskaan tiedä. Ja mä en kuitenkaan tule käyttämään sitä, niin mä nyt ensin otan moottorijohdot tosta irti ja testaan tätä runkoa mekaanisesti. Eli näyttäisi olevan noin 2 musta ja punainen piuha. Niin ne irti, jos mä pystyn ajamaan moottoria ulkoisen akun kanssa ja testaamaan tätä kameraa mekaanisesti kunnossa. Et sen jälkeen mä dokumentoin tän tarkemmin, että mitä täällä on sisällä. Et mulla oli tästä alun perin jo kuvia ja manuaaleja ja muuta. Et kaveri lähetti niitä hyvät kuvat tästä, mitä täällä on sisällä, ja piirikaaviot. Mutta nyt kun mulla on tää oma, minkä mä aion purkaa kaikki alkuperäiset elektroniikat pois, niin mä ensin testaa tämän mekaniikan, että toimii ja moottori itsessään toimii. Sen jälkeen mä alan purkaa kaikki alkuperäisiä elektroniikkoja, eli toi pääpiirilevy. Tuolla on toimistolla kidetaajuus, niin kuin varsinainen kide, ja sitten eka jakaja on sen alla. Niin toi kide on liimattu kiinni, ja sitten täällä on lisää jakajia, logiikkapiirejä ja muuta. Ja nopeus tossa on, taitaa olla akkumittari, nopeusvalitsin tulee tuolta toisella puolelta. Kaikki ylimääräinen pois. Sitten mä teen oman nopeusvalitsimen tähän ja irtokytkimet ja muut. Mahdollisesti joku näyttö, mistä näkee akkuvarastilla, mutta ei mitään filmilaskurinäyttöä tai muuta, koska tässä on itsessään hyvä mekaaninen filmilaskuri, mikä näkyy. Nyt ei näy, mutta tossa on se akseli kuitenkin. Eli yksinkertainen uusi kidesynkkäpäivitys. Näissähän on joko 25 tai 24 kuvaa sekunnissa, mitä näillä pystyy kuvaamaan kidesynkkää pelkästään, ja kaikki muut on taajuudet on tehty RC-oskillaattorilla. Eli ne ei ole erityisen tarkkoja eikä niitä voi käyttää mihinkään synkkään äänijuttuihin. Ja sitten nämä alkuperäiset taajuudet nyt on vähän tämmöisiä, että niille ei kaikilla tee oikein mitään. Eli mä teen siihen nopeusvalitsimen, mistä saa. Todennäköisesti teen semmosen, että saa tuhannesosa FPS välein valittua kaikki mahdolliset taajuudet siitä, mitä tämä kamera vaan mekaanisesti pystyy käsittelemään. Mutta tosiaan moottoripiuhat tosta irti ensin ja sitten mä testaan, että toimii mekaanisesti. Ja mähän en tarvi muuta kuin alkuperäisen moottorin, no tän joko alkuperäisen tänne enkooderilevyyn tai sitten voin tehdä omaankin levyyn, mutta mielellä alkuperäinen moottori, ettei tarvi etsiä jotain tosi hyvin sopivaa vastaavaa, mikä olisi myös hiljainen. Täällä on tosiaan näitä alkuperäisiä elektroniikkoita ja niitä ei tarvita ollenkaan nyt, koska mä teen itse uudet. Mutta moottoritestausta vaan sitten seuraavaksi. Mä käytän aina 6 voltin patteriin näissä ekoissa testauksissa sen takia, ettei tule liikaa jännitettä, liikaa nopeutta tuohon mekanismiin, että jos siellä on jotain vikaa. Näyttää toimivan. Eli dokumentointi, sitten sen jälkeen pitää huoltaa nämä kaikki mekaniikat ja sitten rakentaa se oma kidesynkkäsysteemi. Mulla on suurin osa sitä jo valmiina. Että pitää suunnitella piirilevyt, mitkä tänne mahtuu ja niin edelleen. Tässä on aika paljon tilaa tässä kameran sisällä, pitäisi olla helppo juttu.